Ei saa kiekkoa kunnolla haltuun, mutta jatkaa taistelua laitaan. Sinne menee myöskin Manninen. Green uudestaan kiekkoon. Yli 3,5 NHL-ottelun kokemuksella kääntää rystypuolelta. Ja siinä on Manninen ja kiekko on maalissa! Kiekko on maalissa ja nyt katsotaan. Kiekko on maalissa, mutta nyt sitten käydään videolta tarkistamassa, mikä on tuomio. Ja siitä se menee, mutta meneekö kädestä? Sitä ainakin Sakari Manninen ottaa siellä hanskallaan alas. Ja tässä vielä Josh Greenin kääntö, nyt Manninen ja sitten siihen tulee Käsinen myöskin. KK pelaaja. Ja nyt on jo Metsälä tuomionsa katsonut. Ja merkki on se, että kiekko keskelle. KK johtaa 3-1.